sateet palata saavat tuli ulos 2019, eli ennen tota pandemiaa, niin milloin ja millaisista lähtökohdista tätä uutta Aamunkoi-levyä lähdettiin tekemään? Niin, kaipa sitä levyä voi kutsua aika paljon semmoiseksi korona-ajan tuotokseksi, että oli paljon aikaa kirjoitella biisejä ja tälle, että siitä sitten vähitellen muotoutui. Noin korona-ajan tuotoksena, niin muuttiko tämä korona-aika jotain, teittekö eri lailla jotain kirjoittamisen tai nauhoittamisen suhteen? Ei me silleen niin kuin muutettu varsinaisesti, että aika lailla samoilla speksielementiin, mitä on niin kuin tehty aiemmillakin levyillä niin kuin kirjoitusprosessia myöden ja nauhoitusprosessia, että ei sille, että oli vaan ehkä hieman enemmän niin kuin, ja ehkä hieman enemmän aikaa niin kuin kaikelle. Ehkä se oli semmoinen niin kuin olennainen ero. Mistä sitten noille 9 biisille niin haettiin inspistä korona-aikaan? Niitä tuli varmaan aika eri lähteistä, että meilläkin bändissä on 3 kappaleen kirjoittajaa, niin ne tulee siis hyvin eri puolilta, että jokaisella ne on sitten vähän henkilökohtaisia, että ei se sinänsä niin kuin, jotkut lähtee niin kuin reissuun vaikka Lappiin tai tolleen, ja sitten joillakin se sitten syntyy ihan kirjoituspöydän ääressä ja tolleen niin kuin mielijohteesta sitten. Joo, otettaisiko yksi biisi nostatolta levyltä, että haluaisitko kertoa vähän taustatarinaa jostain näistä 9 biisistä? Siellä nyt on sitten tietysti näitä niin kuin single biisejä. Meillä on niin kuin yhteensä 3 kappaletta, että yhden niistä kirjoitin itse, niin siinä ei siis sinänsä ole kummempaa tarinaa, että mä oon niin kuin ehkä siis enemmänkin semmoinen juurikin kirjoituspöydän ääressä kirjoittaja, että mä en silleen tarvitse semmoista niin kuin matkaa tai tämmöistä kuvaa, materiaalia välttämättä, että se syntyy ihan siis semmoisista niin kuin omista niin kuin fiiliksistä ja näin, että että siinä mielessä siinä ei ole mitään sen kummempaa tarinaa, mutta niin kuin, mutta joka tapauksessa, että jokaisella se on sitten hieman erilainen se prosessi. Joo, ja anteeksi, mikä tämä biisi oli? Joo, eli tämä minkä itse kirjoitin, oli Valo-niminen biisi, joka siis on vasta tuloillaan, että ei ole vielä tullut ulos, mutta että teillä oli jonkunnäköinen yhteenvetävä teemakin tuossa albumilla, jos ymmärsi oikein. Valottaisitko vähän tätä teemaa? Joo. Levyhän on silleen, siinä on aika paljon keskiössä semmoisen niin kuin omasta minästä, vanhasta minästä luopuminen. Ja sitten siinä nousee myös tämmöinen niin kuin nykyajan epävarmuus ja sota myös niin kuin keskeiseksi, että esimerkiksi se ensimmäinen single, mikä tuossa tuli, Hiljaisuus ei kestä, niin se on silleen, että Vesa purki siihen niin kuin näitä ensituntojaan, kun Ukrainan sota alkoi, että se sitten on siitä aika paljon ammentanut, mutta tämmöisissä teemoissa se liikkuu se levy. Miltä sitten toi teidän loppuvuosi näyttää, että kuinka paljon on keikkaa esimerkiksi kesällä luvassa? Näitä kesäfestarikeikkoja on niin kuin muutamat buukattuna ja sitten levyjulkkarikeikat myös, että keikkaa kaavaillaan toki siis jatkuvasti niin kuin lisää, mutta että tämä on niin kuin se tilanne, mikä tällä hetkellä on. Jos mennään ajassa vähän taaksepäin, niin miten silloin 15 vuotta sitten, noin suurin piirtein, kun Vuorna perustettiin, niin miten se päätös silloin tuli, että Suomen kielellä mennään?
No, siis ensimmäisillä demoillahan meillä oli siis se, että siellä oli suomenkielistä matskua ja sitten siellä oli englanninkielistä matskua. Ja se sitten vaan jossain vaiheessa niin kuin alkoi tuntumaan niin kuin siltä niin kuin oikealta tieltä mennä. Ja sitten ollaan pysytty siitä asti. Piti noista ensimmäisistä vuosista kysyä, että teillähän tuli demo ulos sitten, tai eka demo tuli ylös heti 2009 menetetty nimeltään, niin millaisia nämä ekat vuodet Pornalla oli? Mitkä on niinku päällimmäisiä muistikuvia? No siis se oli aika paljon semmoista niin kuin hauskanpitoa, että meitä yhdisti semmoinen yhteinen mielenkiinto niin kuin metallimusiikkia kohtaan ja niin kuin seurattiin kauheasti niin kuin just metalliskenejä, käytiin keikoilla yhdessä ja näin, että se, niin kuin, se oli ihan semmoista puhdasta paloa tavallaan, mikä siihen hommaan oli ja sitten vielä kun ajateltiin, että olisi se sitten kiva, että, taikka vielä, että tehdään bändiä, että tehtäisiin omia biisejä ja näin, että se oli niin kuin sitä, että Vornan alusta asti ollut meille semmoinen, niin kuin, se on ollut niin kuin koulu periaatteessa, että me on niin kuin lähdetty ihan semmoisista nollatietotaitopohjista niin kuin jokainen, että siitä se on sitten niin kuin pikkuhiljaa niin kuin kasvanut ja näin, että, silleen, että se meininki on sitten muuttunut semmoiseksi niin kuin jo vähän no, vakavammaksi tai silleen, että on selkeästi erilainen skaala jo, että se ei ole vaan semmoista niin kuin hauskanpitoa ja kaljanjuontia ollut siis enää 10 vuoteen. Millaisena sä näet tuon Vorna musiikillisen kehityksen sun näkökulmasta sieltä menetetty demosta tähän aamunkoilevyyn? No, tietenkin, no siis tietysti aina tekijän näkökulmasta se on tahtoo olla vähän niin, että niin kuin aina se viimeisin tuotos tuntuu niin kuin silleen parhaimmalta ja järkevimmältä ja näin, mutta sitten taas niin kuin, että ne, jotka aiempia levyjä niin kuin fanittaa ja näin, että niillä on sitten taas, sieltä löytyy niin kuin ne kaikki tämmöiset muistot ja semmoiset tärkeät tapahtumat ja ihmisetkin ehkä liittyy siihen ja näin, että niin kun se rakentuu eri lailla, että, mutta näin tekijän näkökulmasta, niin aina siinä, kun se viimeisin on paras ja me on, niin kun, me on silleen, ainakin minun mielestä niin kun aika sellainen tasaisesti niin kun kehitytty siis kirjoittajina ja sitten, sitten Vesalla on se sanotushomma niin hänellä myös, että niin kuin kehitystä on tasaisesti tullut levy levyltä. Tuossa kun mainittiin noi loppuvuoden tulevat keikat, niin mitkä on sulle aamunkoilevyn niin parhaat livebiisit? No siis se onkin semmoinen jännittävä kysymys, koska me niin kuin ei ole sitä levyä niin kuin vielä silleen live niin kuin täyteen live-kuntoon siis harjoiteltu yhdessä, että se on niin kuin aiempienkin levyjen kanssa ollut vähän, että se on sitten niin kuin joidenkin vasta niin kuin useiden keikkojen jälkeen tullut niin kuin semmoinen niin kuin fiilis, että mitkä niin kuin on itsellä niitä mieluisimpia vetää ja mikä on sitten muille mieluisimpia vetää, että niin kuin se tulee vähän myöhemmin se vastaus, mutta että se seuraava projekti on just se, että me katsotaan niitä biisejä silleen ja niin kuin vain sen uuden levyn biisejä, että miten niistä saisi semmoisen hyvän shown. Ja sitten tietysti siellä nyt on myös vanhoja biisejä toki mukana, mutta että se prosessi on vielä vähän silleen kesken.